No niin vaan, se on Juissi täällä. Tai Tero, sano ihan kummaksi haluat. Minua ei enää tässä vaiheessa päivää jaksa kiinnostaa. Mä haluan pahoitella saman tien, että on pimeätä. Sen takia tuo kamera osoittaa eteenpäin, koska sieltä te jopa näette jotain. Mua te ette pystys näkemään. 5 pistettä jo, okei, sen näy kamera. Oli sanomassa 5 pistettä, jos tunnistatte risteyksen. Käytäs mahdotonta, se oikeastaan näkyy se risteys. Joka tapauksessa tervetuloa tänne uudelle kanavalle teen videoon. Kamera voisit sä rauhoittaa. Varmiin paremman kameratelineen. Tai no, puhelintelineen. Joo, mä ajattelin, että koska mulla on paljon asioita, mitä mä tykkään sanoa. On paljon asioita, jos mä haluan puhua. Ei mulla oo, mä tykkään puhua paskaa. Joo, mä tykkään ajaa autoa. Voisin muuten ottaa puhalluksen ainakin huomattavasti pienemmälle. Kohise sen kameraa aivan suoraan muuta. Pahoittelen siitä, kuulosti varmaan ihan helvetin ripulilta. Jos mä vaan suljen tuon. Pistän vähän puhallusta päälle alas. Täällä on kylmä täällä autossa. Ulkona on 3,5 astetta. Niin, sellaistahan mie vaan, että päätin tehdä tämmösen uuden kanavan. Mä olen tehnyt tän ennenkin, että mä teen niin sanotun vlogikanavan. Mutta tällä kertaa ideana on se, että mä teen vaan videoita puhelimella, ihan perusvideoita. Mä en hirveästi mieti mitään aihetta, mistä puhuu. Mä puhun mikä tulee mieleen milloinkin. Tai jos teillä on jotain, mistä te haluatte ehdottomasti, että mä puhun, mä voin puhua vaikka sitten siitä. Joka tapauksessa mä en tiedä miten aktiivinen mä tuun olemaan, tai mä pyrin olemaan aktiivinen, koska mun on pystyttävä taas aloittamaan se rytmi, mikä mulla oli ennen, kun mä lähdin armeijaan 1,5 vuotta sitten. Mä oon nyt 0,5 vuotta ollut armeijasta kotona, koska mä kävin vuoden palveluksen sotilaskuljettajaksi. Ja no, sen jälkeen mä en vaan oo saanut otettu itteni niskasta kiinni, että mä rupesin taas tekemään videoita. Joten mä yritän tällaista konstia, koska uskon, että näitä videoita mun on helpompi ehkä tehdä, koska mä en tarvii mitään peliä, mitä mun pitäisi jaksaa pelata. Mun ei tarvii keskittyä niinkään 2 asiaan tässä nyt. Okei, mun pitää keskittyä puhumiseen, mun pitää keskittyä autolla ajamiseen. Mutta niin sanotusti ammattikuskina ei tää ajaminen paljon keskittymistä vaadi. Jos ketään nyt sattuu kiinnostamaan, niin mä olen tällä hetkellä liikenteessä mun omalla BMW E46. Tää on 328 CI, eli Coupe-malli, 2,8 litrasella koneella. Suora kutoinen bensa. Mä tiedän, että joku kuitenkin kysyy, että mikä auto on, niin nyt mä oon vastannut. Rupee lyömään jo tyhjää. Tulevaisuudessa mä en kuvaa pimeässä. Tänään oli vaan semmoinen, että mun oli pakko saada aloitettua tää, tai mä en ikinä aloita sitä. Ja no nyt on pimeätä. Täyttekö risteyksen? En tiedä vieläkään näkyykö. Mun kamera taitaa valuu pikkuhiljaa alaspäin. No, ainakin te voitte vahtia, että minä ajan ylinopeutta. En tee, koska mun keskittyminen on jossain ihan muualla, minä ajan alinopeutta. Ei se haittaa, että tien liiku ketään. Nyt tullaan näköjään täydelliseen pimeätä. Jep, kamera ei näe paskaakaan just nyt. Ei, ehkä näitte mun käden. Mä en oikeastaan ite näe tuolla kamerasta, autos viilenee koko ajan tää ilma, mä en pidä siitä. Tää oli huono idea kuvata pimeällä joku pakkas. Joo, ei mulla oo mitään järjellistä. Jos teillä on jotain, mistä te haluatte mun puhuvan täällä, niin laittakaa kommentteihin. Ja jos kiinnostaa tää idea, että mulla olisi toinen kanava, missä mä tekisin tämän tyylisiä videoita, niin painakaa siitä tykkäysnappia. Ja YouTuben vaihdosten mukaan mä joudun pyytämään, että painatte myös sitä kellonappia, niin te saatte myös ilmoituksen mun videoistani. Koska jostain helvetin syystä YouTube haluaa nykyisin, että kanavat tilataan käytännössä 2. Haista paska YouTube. Katsotaan, jos mä saisin tällä rytmin niin sanotusti kohdalleen. Jos en, no sitten tää oli ihan helvetin turha video. Mutta kuitenkin pidemmittä puheet. Hetkonen. BMW-kuljettaja, joka käyttää ohjausvaloa. Mitkä helvetin ohjausvalo? Kääntösignaalia. Vilkkua. Se on se lyhyt sana sille. Mitä helvettiä on tämä? Näettekö te kaikki unta? No risteykset te kyllä tiedätte, ainakin jos te asutte täällä päin. Joo, ei ajata sitä ylinopeutta. Niin, mä yritän muistaa editoida kaikki hiljaiset kohdat näistä pois, koska mulle tulee aivokatkoksia, mä olen hiljaa välillä. Mä pyydän nyt jo anteeksi, koska mä tiedän, että te vihaatte sitä. Jos mä oon vaikka 0,5 sekuntia hiljaa. Mä tiedän, kuin vituttavaa se on teidän mielestä. Ja mä yritän leikata kaikki hiljaiset kohdat pois. Ja tehdä jotain tolle helvetin kameran tärinällä. Kuitenkin, pidemmittä puhetta, nähdään valoisemmissa merkeissä. Se on sitten tältä erää. Moi moi!
tänne näin. Oh. Oops.